videokameran laturi, kajari, 2 iPodia, piuhalaukku, kameran laturi, sondi esiin sitten. Täytyy lisää kameran laturia, kart liitin, kart jatkopalaa, Leathermani, huipputekninen reppu, kypärä, Ambush No, Oakley lasit, lappari löytyy, stillikamera, piippari, lisää lapparia, kananmunia, Red Bullia ja jekkua täältä näin. Tätä juomaa, joka ei ole Suomessa kauhean tunnettu, mutta täällä aika tavallinen. Pitkä sondi! Sitten aikamme tunnetuimman vapaalaskevan peräkartion laskettelulasi. Samaisen Hebon kypärä. Vittu nyt se ruokaa jostain. Siis seuraava ihan mikä vitun tahansa kannikka saadaan, niin se otetaan. Vai mennäänkö perille? Onko sun nälkä, Janne? Peruselintarvike. Tää jaksoa jos laskea. Eli tämmönen peruspakettikastike, eli lämpenee ja vähän niinku ilmastoituista vähän pyörittelee. Niinku tämmönen perusmättösafka, tässä tulee 910 grammaa tätä jauhelihaa ja tätähän tässä on syöty 6. iltaa vedetään. Tää on niin hyvä, että tähän ei kyllästy, että 6 päivää putkeen spagettia. Tätä spagettia eli hiilihydraattia. Elämäsalaattia. Mietoa rinkkiä seitenohojen krapulaansa. Shiraz, ilta Cabernet Shiraz ja ihan Hardys ja vedetään siihen päälle tietysti vähän jekkua täältä näin ja vedetään tossa vähän Red Bullia ja jekkua ja ehkä pari bissaa sit siihen niinku kyytipojaksi jälkiruuhun ottaa yhden tollasen ja jos ei sillä lähde niin vielä siihen 1 Red Bull päälle näin. Suolalla pestään astia. Eikä maksa paljon! Eikä maksa paljon! Sen kalkin poistoainetta on nyt, sillä on nyt pesty tässä viimeiset pari päivää meidän astiat. Hyvinhän se siihen asti tuli! Hei hyvät pannut! Ihme! Ei paljon, mutta vähän riutunut. Ja pannu loppuu. Joo, pannu. Olikohan toi nyt hyvä? Varmasti vuosi treenaa, niin kyllä se nyt selkeästi kehitys tapahtuu. Aika hyvä rani. Kerro. Mä vittu pysty, kun se on niin lähellä, että tulee paha olo. Silmäpussi. Ei kääntyseen riittänyt. Sori, mä munasin. Mitä? Ja lipat! Hyvin pysy hallinnassa. Sehän... Nyt sä oot tavallinen tallaaja, nyt kansainvälinen seikkailija. Tavallinen tallaaja, kansainvälinen seikkailija. Ja teki täyden räjäytysländingin. Kaikki varusteet on etsitty nyt tästä ylärinteestä. Sieltä löytyi pari sauvaa, suksi pari ja Jannekin löytyi sitten. Ja... Jätkät etsii Jannen laseja tällä kertaa. Viimeksi etsittiin sauvoja. Tomi, sä oot tähtäimessä. Joo, mä annan ton mennä ensin ton vyörä. Sinne hävistä puun taakse, kiitti vitusti. Me etsit sieltä puolelta. No vittu tylsää. Jaksais kuvat tuollaista. En mä näe missä se tulee. Vittu! Tuo on Tomin tavaramerkki. Taas pöllätti vittu suoraan reppuun, jos muun muassa mä pidän tätä kameraa. Et tuu reppuun! Let's go! Ja vittu suoraan reppuun! Ja suoraan reppuun! Taas mennään seuraavalle offerille. Hyvä meininki. All right! I got it! We got it on tape! Pannu
pannu. Hikisen näköinen. Lissikin huurtuu, kun Pete on niin hikinen. Saunassa oli se. Hauskaa on ilman muut sanoa. Sori, mä tössin ton vitun zoomin kanssa. Katso mun suksen, Pete! Wow! Miksei kukaan varo? Ei se mitään. Mikä vitu toi ongelma? Toi näyttää musta aika helpolta paikalta. Metsä, kuva käy jo! Kyllä meininki. Töpsistä. Joku Montgomery Burns, että kun vähän kostuttaa sumutepullolla, niin se on silleen. No vittu, tule nyt vaan! Olikohan tässä mitään järkeä tässä kuvakulmassa? Vittu mä oon tuumatta. Nyt lähdetään tempomaan, paiskamaan rinnettä. Itsekin yritän ehkä samaa. Tuu. Mitä paskaa tästä? Siellä herra Plata valmistautuu päivän raneihin. Vittu, että väsyttää. Niin, väsyttää vähän niin. Ja tässä ei ole mitään ongelmaa, koska tie menee vaan yhteen suuntaan. Mulle muut sanoo, että tähän on hyvä lopettaa tää rani, että over and out.